ja muistuttamatta kylin jäsenkorkealla erikoisen tullut. Se lokakuussa mentiin ennen. Onko tullut? On. Ja nykyisin mennään vain tammikuussa ja... Se oli lumea aikaa, kun se oli. Niin viikon päästä oli sateella. Niin. Tätä se onko tuo 6-17. Joo. Koska se kerkesi justiin 17 vuotta. Vieraat ja Jokerilla Piraatinen Jaatinen ykköselle, Malmösten numero 1, Markus Salmen alkuun. Olisiko sinusta helmikuussa? On, että siis... Helmikuussa. Joo, siis helmikuussa ja kesäkuussa. Ja... No niin se joo, tuossa. niin se meni. Mä sen siitä muista, kun se helmikuussa meni armeijaan, ja se oli 17 vuotta, kun se viimeinen päivä maaliskuuta oli 28. Joo. Se oli armeijassa sitä. Pekka kuuli siinä välissä. Joo, se oli helmikuussa. Joo, niin se oli helmikuussa. Joo, siihen se passaa. Hyvä! Ja Nuora! Pallo kakkoselle ristitalle. Salmen ykkösellä lyömään numero 2, Juha-Matti Matilainen. Hieno haku oli. Niin onko sulla, Sami, tietoa tämän kentän kuivapuolesta sijoitusta? Pelaamisessa Vaihtaa kakkostilanne. tuo kenttä vaihdetaan. Pitääkö tehdä maasta töitä? No sit kyllähän se hyvin vetää, ei siinä ole mitään, mutta se elää tuo kenttä. Niin kuin näkyy, että tässä on niin hemmetimoiset raidot tuolta menee tuonne takarintalle asti tuonne. Joo. Se on niin jo... Elikkä silloin Niin. On siinä jotakin semmoista, että siinä se ei ole niin hyvä sitten se pohja, kun se pääsee elämään tuolla. no kuinka paksusti sitä pitää vaihtaa sinne sitä maasta? Ei ne osaa. Siihen pitää sitten sitä salteksia se tekee tuolla Heikkatekonurme, niin siltä sitten kysyä ne mitä ne pitää ne standardit olla. Ja siihen kimmosuuteenkin, on kentän niin kimmosuuteenkin, niin siihen on tullut nyt ihan standardit, minkälainen se pitää olla. Niin siinä on tosi tarkat ne jutut, ja niitä minä ymmärrän, niin ne on niin insinööritekstiä sitten se. Onko se routavaurio nuo raakot? Onko se roudan tekijä? On, siis se pohja elää. No. Ja sitten tässä mikä alakujakin on epäonnistunut, tämä on aivan äärimmäisen hias kenttä. Se on niin pehmeä. Väärä hiekka on tässä kentässä, eli se on tuommoinen hiekkalaatikkomainen. No miten se semmoinen ammatti tehdä? Se on insinööri. No se oli, mä en tiedä oliko ne silloin se Saltekin kokeili erilaista hiekkamateriaalia ja se sattui sitten meille sitten se huono säkää. Se oli heti silloin. Eihän nyt ole maksettukaan vielä. Niin. Siinä mielessä ei ole pidetty kiinni. Ei ole vaihtanut sitä hiekkaa. Mutta Miljöönähän on loistava paikka ja muuta, että eihän siinä ole mitään, kunhan vaan että saa niitä hommat sitten mukaisesti. Saukko ykköselle etukäsä täytteen vieraat numero 3, Tero Rantakangas. Olisiko huono lähdö sai? Olisi tullut paljon. Syötä heti. Ja Heidi kato tehnyt niitä piirustuksia, jonkunlaisia alustamia ja saanut niin. Rantakankaan viimeinen paino laittamasti toinen pallo, etukäset edelleenkin täynnä vieraat numero 4, Ojaluvahti. Kun oltiin niissä nousukarsinnoissa, niin oli se lähes 1000 eikö? Silloin se näytti, kyllä ne 1000 Kyllä se 1000 reittää, niin, vähän päälle. Ja sitten tuonnehan kato on helppo tuonne 3 taakse lisätä. Tuommoista kevyempää katsoa. Silloin jonkun verran tuli kuljettua tämmöisen tyrnävää akkoilla siihen. Mutta sehän olisi
Samaan, ei Ruvoksellakaan huonoa se. Ei Siinä se se. Sitä on vähän niinku jossakin vaiheessa pitivät sitä niinku vähän mallina, että se voisi olla vähän sen tyyppinen. Meillä oli Pahtilyömi leikkoista tilanne. No, mä en muista sitä Tyrnävää, niin Se on semmoinen rinkin tavallaan. No niin, rinkin. Joo, semmoinen se on Ruvoksillakin. Sieltä vaan puuttuu sitten niin se katettu osa sitten, mikä pitää olla. Eli tasa voisi niin tämä jäädä ja eteenpäin ja sitten... Niin. Molemmilta puolilta kato näin, niin se ei olisi hirviän kallis. Sais nuo samaa Pahtilyömi kolmas ristiin. Näin ensimmäinen vuoropari, tämä ehdottoman vuoropari. Pelattu tilanne 0-0. se porttikin on Otetaan pidetään yhdessä, että meillä piirissä. pitää olla